Mulla on tohon paras. Mullanen, jopa melkein kato. Mä en tiedä, tossa on kans joku ase. Ota toi. Okei. Ei se sai sen. Mä slide-kikkasin sen though. 26 siihen. Mä oon dead. En tiedä miten en oo vielä dead. Nais, toinen juoksee mun perässä. Mulla oli pakko ottaa tätä haulit, kun mä tuun nyt. Veli, tää ei saanut mua kiinni! Tää ei saanut mua tapettua ilman asetta. Otta. Jäi. Mitä mä äsken rengitään? Ylvistää tosta seinää. Noin. Gold White 6 jäi. Tällaiset nistit ei voi olla hyviä. 50 tohon. Räkki. Mä en edes vittu tajunnut, että sä tapoit tän. Se vihu. Onks siinä vihu? Se ei tiedä musta. Saa siihen piimiin. Se on solo. N, Y, T. Nyt. White. Ihan one. Ota Nice. kaveri, mutta kaveri on jossain muualla. Voiks tää olla niinku, onks tää eri tiimi vai häh? En mä tiiä. Höökeli, mikä höökeli? Joo, alan kanssa ei. Joo. Fuck. Mä en tiedä, tää näytti niin töhölle. Mä oon tuloks jo, mä oon ihan nyt lähellä. Se on siinä boksissa. 60. Vappaa bans kokonaan. Paito tyyli. Crack dead. Ai chestaaja. Joo, Zesta ja dead. Gold crack. Dead. Siihen se pani. Nice. Halutaisko me ottaa kontentille 20 pommi? Ei. Miks kontentille 20 pommi olis kumminkin meta? Mä oon farmannut puuta ylimäärä. Sä oot seurannut yhtään mua, missä mä 60 tohon, hyi. Miten se osuu? 20. Se on legit yhden shotin päästä säkki. Meidän spavnilta. 40 sinne meidän spavnille. Täällä on vittu kaikki. Moni. Joo, haetaan. Crack. Tää on ihan höökeleitä. On. Sai. Nice. Mä legit vaan katoin, kun sä tapat sen siihen. Oliks sulla minei mulle? Tää oli 6 minuuttia. Mä toppaan tää. On. Mitä? Siivil tulee tähän. Mä oon tulossa sinne. Nasp. Tässä on lisää. Nasp. Joo, varo. Lähde vaan pois. Vai onks tää söylöy? On kaksi. Ei edes legit fightata. 26. Yrittää dashalla veteen. Nää on medallia. 26. 30, 60 tohon toiseen. Nice. Joo, haetaan. Seinä en saanut. Fuck. Mä otin katot tästä. Varo. Mä otin Crack. Mä sanoin tap, kun mä tapoin sen. Kuulin. Pelaat sillä, että satai kuoni. Voitais hiilaa. Okei, mä tuun poppaan marjoja sulla. Varo. Räkki, eikö ei oo 4. Räkki. Mä menen sitä selkää. Dead. Nice, come on. Nice. Mikä muuta. Joo. Mä glidaan vaan suoraan tonne luuteille päin. Menen tähän high. Eikö Se on tässä. Liisa lähtee boksiin. En hyppää. Tuossa on luuttia, vedä sekka. Tässä on rifti, tuu. Ei jäänyt oikein. Tässä on rifti, mennään vaan tällä. Sit kun sä oot saanut sulle cappi dashit, niin sit sen jälkeen anna mulle toi tavara. Venä vaan mun... Mitä tossa on jätkä? Ei painata näitä. No ihan höökeleitä ollut. Seinä. One HP.
Mulla tuplat meni. Seinä, dead. Aiku ihan pleikka tää toinen. No, Tää on niin ihan on. köhö. Ihan Niin onkin. Kiijataan me satanen ilmaa, se kuoli. Nice. Toka peli. Me kuoltiin eka silleen semi-aikaisin. Joo, ainoa. Satanen. Tää on freakille. Tää on soolo. Poraa vaan tätä. Se on vaiteella. Nice. Hyvä. Niin saatte kyllä se haitaa, jos te haluatte. No me voidaan dashaa. Me voidaan ottaa pullodashi. Ei, mutta ette te haluu vielä haittia. Älkää ottako vielä haittia. Ei, jos Ei me- teillä ole raksaa Tosta. vielä haittia. 28. Paro. On meillä raksa ottaa. Voidaan mennä. Ei oo vielä. Ei, mä juomataan ja me mennään fronttiin, ok? Mä käytin 2 näköjään. Joo, käytetään. Yes. Sit kun mulla on latautunut, mä heitän sulle. Me juomataan, me dashataan fronttiin ja sit sen jälkeen me otetaan haitti. Venä, mä mietin, että me koitetaan tiputtaa vielä haitti ennen. Joo, haitti tippu just. No. Joo. Menkää mahdollisimman paljon eteenpäin, jos tottakaa haitti. Varo. Kräkki haitti. Joo, okei, sit me mennään, dashataan fronttiin. Ja sitten buildataan haittiin. Meidän pitää tiputtaa toi haitti vielä kans tosta. Venä, meidän pitää tiputtaa haitti vielä tosta. Juomata. Pullata meitä. Tää menee ylös. Joo, tuu vaan kato, että sä pysyt ylhäällä. Ois ne dassaa tonne ylös, ottaa haitti mahdollisimman nopeasti. Joo. Vittu, mä en tiedä mikä. Haitti nyt. Mahdollisimman korkealla Joo. vaan. Legit vaan korkealla. Nice. Nyt meillä on haitti. Tulo kute ihan vitus. Legit poraa vaan kaikki. Noin. Anna mulle varo. Sano, nää ampuu. Anna mulle dashi medalli. Nice. Jos mä en halua kuolla faaliin. Ottakaa vähän alemmas. Mä saan connectattua tonne. Connecti, done. Ja ottaa tästä alaspäin. Te haluatte kyllä vähän alemmas, tää on vähän liian Halutaankin. Kräkki. Sä pressuraat ihan vitu. Ei tää SMG ammaa. Mullakin on SMG. Mulla on 300 enää itellä. Mulla Joku on täällä Stormissa vei. Mulle teille. Oh fuck. Mut kragattiin. Kyllä on vaan. Mä oon kyllä chilling. kräkki tonne stormiin, se jäi. Se jää hyvä. Jäi. Nice. Sulla on rumpa. Vaittei. Se on vaiteella toi se vitun Te surffaiskin. saisitte toi yhden raksan tosta tarvii. Dead. Kaksi V2. Onko? Oh. Tää menee tänne buildeihin. Kaksi raksat tällä. Koita fragaa. Onks sulla vaittei muuten? Heit medari Peetul. Naps. Voppaa jo nyt Ne on yhden. pressuraa. Toit. Älä pomppaa boksiin, mutta Joo. pressuraa. Täällä toisessa suunnassa täällä. Sorry. Se on Stormissa, onhan vitu lovi. Panna nopea What? Okei. Mä tartten raksaa maybe. Heitä mulle vähän raksaa. Varo, joku tulee yrittää selästä mun mielestä. Tai meni Early hiilattiin. Tivuttaa. Ota juomaa. Mitä joku on täällä selässä? Se oli Mä sanoin selässä, mä en tiedä kuuluu se. Jäi yksi. se. Pete bökkää. Yksi alla. Otetaanko tääkin kaveri voi? Sillä vaan. Tää jää tän vitu Stormiin. Ottaa Stormista. Dead. Ai. Hyvä. Jengi vaan... Mä tein siihen 192 jo. Jengi vaan ounaa täällä. Jengi ounaa ihan 20 pommi voitto muuten. Uulala. Paska, kun siitä saa pisteet sit